No koska meillä on tylsää, niin mä vedän tämmösen hienon haasteen, eli mä yritän vaan rapauta. Freesta. Vetän niin semmonen hauska juttu, että kaikki yrittää keksiä 3 meistä, eli tällä hetkellä te keksitte mulle aiheen, mistä mun pitää vetää freestyle-rappia ja sit niinku vedetään ympyrää tavallaan. Se on ihmeen jännää. Jere ei kiinnosta. Klimppas melkein. No niin, pistäkää, antakaa mulle joku aihe, mistä mun pitää rapata. Ai minusta? Freestyle sinusta. Okei. No, oota. Nytkö? Veitsi on 11-vuotias poika. Satana, mulla on vitun kiva kissa. Joo. Koiria ikkunassa. Itse haluaisin undulaatti ja joulukuusi on paras lahja. Mukuveitsi. Siinä oli ihan tarpeeksi. Joo. No niin, sitten Niila keksii aiheen ja pidä kamera. Tänne on. Eli aiheena on taskulamppu. Joo. Taskulamppu valaisee se kivasti kaiken valais. Se antaa valoa pimeyteen ja kaiken valaisee. Joo! Hienoa. Ankka oli uimassa pienessä lammessa. Siellä oli kylmä vesi. Sitä toinen ankka hätisteli. Ankka meni syömään leipäsiään. Joo. Ja se odotteli bussipysäkillä. Vähän niin kuin me tällä hetkellä.